Kodin tärkein osa on katto. Ylivoimaisesti tärkein osa. Se on ihan sama, mitä sisälle remontoija tekee ja hienoa. Mutta jos sulla katto vuotaa, niin sulla voi mennä kaikki pilalle. Ruukilla on erittäin pitkä historia kattomarkkinassa. Meidän tuotteet on ollut aina laadukkaita, me ollaan pysytty tuotekehityksen kärjessä ja lisäksi meidän toimitusvarmuus on markkinoiden paras. JH Laatuteko on malliesimerkki paikallisesta kumppanista, eli toimien tietyllä maantieteellisellä alueella, myy kokonaisia Ruukin kattopaketteja, on hyvämainen firma, erittäin luotettava asennus. No kyllä kaiken kaikkiaan tämä heidän toimintansa, niin kuin nimikin jo kertoo, niin on laadukasta. Joka osa-alue kattoremontin siinä alusta ja loppuun asti, niin se on laadukasta tekemistä. Mutta me ollaan yhdessä kehitetty toimia puolia toisiin ja JH Laatuteko on kasvanut ihan merkittäväksi yrityksestä tällä Uudenmaan alueella. Mukava nähdä lopputulos. Ruukille JH Laatuteko on tärkeä asiakas, koska tänä päivänä näitä urakoitsijoita on monenlaisia markkinoilla. Ja me arvostetaan tapaa toimia, niin kuin JH Laatuteko tekee. No kyllähän niin kuin asiakkaan näkökulmasta ajattelee, että jos minä lähtisin tekemään kattoremonttia, niin kyllähän ensinnäkin siinä pitää olla yritys, joka tietää mitä tehdään. Ja sitten tietää, miten kaikki tehdään oikein. Ja sitten vielä kolmanneksi, että se tehdään markkinoiden parhaista materiaaleista ja raaka-aineista. Ne on pitkät takuut ja sitten myös hyvä saatavuus, että jos jotain sattuu, niin sitten aina saa tilalle uutta. Arvostan taas sitä niin kuin asiakkaan näkökulmasta, että heillä menee asiat hyvin. Että on mukava niin kuin kuulla muutamia semmoisia ihan soittoja on tullut ja yhteydenottoja, että kylläpä tehtiin homma hyvin. Pystyn itse suosittelemaan JH Laatutekoa ja näin me myynnissä toimitaankin, kun meiltä tullaan kysymään hyviä tekijöitä kattoremonteille. Eli kuluttajat tietävät, että kun he valitsevat Ruukin yhteistyökumppanin, että he saavat Ruukin luotettavat tuotteet sekä luotettavan asennuksen meidän yhteistyökumppanilta ja varmistaa, että koko kattopaketti vastaa sitä, mitä ollaan tilattu.